päivää, murusini. Se olisi jo perjantai ja tässä ollaan kämpillä ja tälleen. Joo. Tänne suikussa käy, eli olin pyykinpesureissulla yötä. Kävin äitin luona pesemässä ja kun ei ole vielä omaa pyykinpesukonetta. Nyt ollaan jossakin vaiheessa. Kaikki ajalla. Joo, mutta mitäs mulle kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvin. Pitkästä aikaa sellainen positiivinen olo. Vähän runsoo. Mutta näin sitä eteenpäin mennään. Mutta minä tavoitan kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa. Minä lähden suihkuun ja itse loppuilta vaan rennosti tässä kämpilläni ja tälleen. Morjens!